The rusty door led to an abandoned part of the station, closed off since the early 40s. Something big was going down in Roscoe Street. Maybe that's why Alex had wanted to meet me here. Maybe not. One way or the other, I was gonna find out. Jaa, se on tapa taas täällä terve, että tänään jatkuu Max Payne 1 jatkuu ja junalla tultiin jo, tai tänne tultiin oikeastaan tänne ja meitä on kaatta viime jaksossa ja tästä lähdetään eteenpäin menemään ja no, osuu se kuitenkin. Aina tässä tosi huonoa. On tämä haalikko. Noin. Leppä tänne. Elää karkoo. Pitkä lentoo. Karmivia ääniä kyllä täällä on. Siitä ei pääse kyllä mihinkään. Oho! Oi. No niin, menihän ne kuitenkin. Hypyt vähän epäonnistu tossa, niin ei siitä ollut oikein hyvä. Systi, mennäpä ylöspäin Oho! Oi. Ei kuulostanut hyvälle. Romahtaa koko paikka päälle. Mitenkä se näki tuon laatikon läpi? Sitä minä ihmettelen. Tipahti yksi sinne. Sinne. Tässä kun on. Oho. Tällä on rottia tällä joka paikassa. Armiva paikka ainakin äänien perusteella. Ai, se pankkiin meni. Okei. Muita? Okei, loppu energiat. Not good. Muita? Tuolla on yksi. No. Se heitti henkensä siitä. We come to you now live from the crime scene. Who is this? Right back at you. This is Deputy Chief Jim Bravura from the NYPD. You are to cease your criminal activities and surrender immediately. Sure thing, Jim. Me and the boys have been talking and everyone's real sorry. They'll never do it again. Who the hell is this? Being placed at the scene of a bank robbery wouldn't have tipped the odds in my favor. Voi vitsi. Mennäänkö me tänne sitten ja täällä ei oo. The bank robber's score lay on the table. Tossa. The bank robbers have been after Acer Corporation bonds. The Acer success story had recently been on every channel and on the cover of every magazine. No niin, kun korporaatio Lappi oot katseltu, niin mennäpä sitten seuraavata osiota kahtomaan. Täältä käydään hakemassa valuelu. Judging by the detonators, the crooks had bought enough explosives to send Lady Liberty into orbit. Joo, niin ovi räjähdys juttui tossa ja pannäpä tuosta toi ja sitten mennään takaisin mistä me tultiinkin ja otetaan tosta vähän energiaa tähän naamaan.
Siitä ja... Yksi kuoli siihen. Noin. Mennään vähän kauemmas. Olisiko mennä sivulle kuitenkin, niin pitäisi mennä. Tämä on semmonen viiles. Se liittyy taaksepäin. No sitten asiaa eriks. Hold it! Max! Jesus, you almost gave me a heart attack! I nearly shot you! Alex, I'm glad to see you. What the hell's going on? There are more corpses here than at the city morgue. It's an armed robbery. A tunnel job straight to the Roscoe Bank vault through the old station wall. Uh-oh. Is this why? This is Lupino's gig? This is Lupino's doing? Lupino's men? Really? You sure know how to pick a place? Can you get through? No, it's locked. We gotta get out of here. If it's Lupino, it's... Alex? Alex! There was nothing I could do. He was dead. I could tell by the empty, accusing stare of his eyes. No, se kuoli siihen. Raukkamaista ampua selästä. No. Meni vähän energiat siihen, mutta no... Ei voi mitään. Pojat olla lähtenä sanonut. Johtajat, come on. Ai se osuu se panos. Oho, no sitten asia eri. Osuu se sitäkin. No. Oi. Kova ukko. Ai, auttava käteeni, ai. Joo. Otan tuolta energiapurkkeja. Ihan kivoja. Jotain mä aukasin. En tiedä yhtään mitä. Mennään ylöspäin. Portaita pitkin seuraavaksi. Otetaanpa tuosta haalikko meille. Panokset ei ole yhtään haitaksi, jos niitä on enemmän. No portit auki. Sitten maan pinnalle päästään tästä seuraavassa. Alex had kept me relatively sane for the past 3 years. Now I didn't know how I felt. Somehow he had stumbled upon something big and ended up stepping on Jack Lupino's toes. Lupino ran his racket of sex, drugs, and contract killings from a sleazy hotel in a slum block of tenements. The NYPD was closing in. I could hear the sirens. Their wail was a crescendo. Lupino thought he could get us by taking Alex out and leaving me to take the fall for it. All he had gotten was my attention. I went for the hotel first. It was a sad old thing with flickering lamps and faded colors, cheap mobster punks and tired-eyed prostitutes. I walked straight in, playing at Bogart, like I'd done 100 times before. The place was run by a couple of murdering mobsters with shark smiles. The Finito brothers. Ladies and gentlemen, it's the pain in the butt. Pain to the max. You're killing me. Did you make that up yourselves, or you get some wino downstairs to come up with it? Don't answer that. A rhetorical question. I got something for the boss. Lupino around? That kind of depends on who's asking. A friend or a junk squad plan. Don't answer. It's one of them, how do you put it, rhetorical questions. Lupino ain't here, but he said bye. Lupino wasn't in his cheap hotel. Instead, I ran into the Finito brothers. My cover had been blown, the door slammed shut behind me, and then I was dodging bullets like raindrops. Pain in the butt. Ha pain to the max. Junk squad. Ei kun taistelemaan täältä. Niin, meillä alkaa tämä... Pois tappelu.
Ja lento lähtee ja käsi jossa. A letter on the desk. I had met Lupino only once. The gangster ran all his rackets through his right-hand man, Vinny Gagniti. Gagniti was a high-strung whiner on the verge of breaking apart, like an overamped Energizer bunny. He had the brains to run the business, but he lacked the balls, always falling short, taking his frustration out on underage addicts and call girls. The V deal goes down at your hotel. Jack's exact words, quote, Vinny, you're in charge of this one, unquote. Rico Muerte is coming to see it through. Anything goes wrong and everybody's gonna get dead. Goes double for you. Treat this guy real good. Anything he wants, you give him. Don't screw this up or you're finito, finitos. A V deal meant added security, locked doors, and lots of nervous thugs with itchy trigger fingers. I'd seen nothing coming in, but that didn't mean it hadn't been there. Rico Muerte was a regular Kaiser Soze, a spook story told to keep the apes in line. 313. The Finitos had scribbled Muerte's room number on the note's margin. Caught my eye. Joo, tätä vähän Oh, ennen. Okei. They're not answering. Call the others. Tell them to come quick. Okay, but we can't wait for them. We gotta go in now. Bosses, we're coming in. Okei, ne tulee sisälle. Kato kaikki samassa reässä. Getting out was not going to be easy. The staircase was locked and the elevator had been busted for a decade or more. No joo, joutuu jalan menemään täältä ylös. Niin, ikkuna piti särkeä. No niin sitten. Something's wrong with the bosses. Payne's there and they're not answering. No. Onko ovi kiinni? Pystyn laittamaan. Okei. Täällä ketään ystäviä. Tyhjää täynnä. Mennäänpä alaspäin. No niin, mennäänpä alakertaan tästä ja katsotaan. Onpa heikko ovi tossa kyllä. Kirjaimellisesti. Kirjaimellisesti heikko ovi. Ovi sitten ja... Mennäänpä eteenpäin tästä ja... No, kestävä ukko kyllä on. Haalikolla ampui tuohon rintakehään. Ei ikin mitään. No, mehän yksi pukki liikkuu energiaa. No. Meni ihan hyvästi. Joo, sitten se reittää lukko tosta ovesta. Lähti kävelemään se lukko tosta. Katsotaan, että ei hyviä ystäviä paljon oo täällä. Mahdollisimman vähän energiaa lähtis. Vieläkö? Vielä tulee yksi ainakin. Vieläkö tulloo? Ei mitään tietoa. Ei tule ennen hyviä ystäviä. Pitäisikö mä vaihtaa aseetta? Tuossa on pistoolit käyttävästi. Täällä ei oo mitään. Okei. Energiapurkki. Se on aina tarpeen vähän vanoksia. Otetaanpa tästä. Tonight, the city's fight against the nightmare drug Valkyr took a turn for the worse, as DEA Special Agent Alex Balder was found brutally slain at the Roscoe Street subway station. A suspect was seen leaving the site only moments after the shots had been fired, and the NYPD is currently in pursuit of Max Payne, a repeated felon believed to be armed and extremely dangerous. Ilme kertoo kaiken kyllä kovasti. The worst winter storm in recorded history continues to pound the city. Joo, lähdetäänpä tästä eteenpäin jatkamaan. Me ollaan etsintöjen listalla, ollaan sanotusti. Joo, siitä sitten eteenpäin ja varmaan tähän suuntaan mennään.
V-head junkies could go off without a warning. I had to be careful. On kyllä pyssy kädessä on tuossa oottamassa oikein. Täällä ketään? Ui ui! Oli se joku. 3 ukko, no niin. Haalikkomies myös siis. Ui, meni läheltä. Noin. Tuo pysyy vielä paikallaan tuolla. Okei. Yksi energiapurkki. Tuo on jumissa. Onko mä haalikko lisää panoksia? On meillä 13 panosta. Mitä pistolit kyllä nyt ei oo. Eteenpäin. I Exit. found Muerte's room. Muerte had received a letter. Kirje. Our investigation had turned up nothing to link Angelo Punchinello, the head of the Punchinello family, to Valkyr. All tracks had ended with Jack Lupino. The letter in Muerte's room was signed by the Don himself. It was the first hint that the Kingpin knew what was brewing inside his syndicate. The trouble you got into after the Chicago screw-up. The Punchinello family bailed you out. You have been waiting for a chance to pay us back. One of our trusted boys has a monkey the size of King Kong on his back. We need your special skills for backup on a major deal. Collecting evidence had gotten old a few hundred bullets back. I was already so far past the point of no return I couldn't even remember what it looked like when I had passed it. Okei, semmonen kirja. Panoksia haalikko. Automaatti, mikä oli tossa? Sää panoksia haalikkoon. Onko täällä? Joo. Sitten mennään eteenpäin. Tänne päin siis. Ja... Issi ei toimi edelleenkään. Mitä? Sinäkö rupesit vielä sutkimaan siitä? Ihme miehiä. Pitää varmaan ampua itsemme läpi tosta ovesta. Noin. Ikkunasta läpi ja... Täällä on kylmä täällä pihalla. I didn't want to know what had happened here. It was not a pretty sight. Okei. Jee, takaisinpäin. Oh. Oi. Noniin, siitä meni se. Täällä on... Told you. God damn. I thought it was a bomb for sure. Nah, the Russian wouldn't dare. This has been waiting to happen. I thought it was a bomb. Paita pommi. Mennäänpä tosta alas tosta. No niin, otetaanpa alas sitten. Ui. Kovia joukkoja kyllä. 2 panosta vaati siihen. Tuolla yksi. Oho. Noin. Otti kuperkeikan siitä ja... Tuota huutosankari kyllä kättelyssä pois pelistä.
Pääse. The hooker had left her diary on the table. Oho, ovet on täällä. Okei. The diary belonged to a hooker named Candy Dawn. The read would have made a vice cop blush. Had talks with the mystery hag over the phone again. Sent her the latest One-Eyed Alfred tape. As long as the hag keeps paying for the tapes, the old man could come every day for all I care. She had a nice sideline, making secret X-rated flicks of her clients and selling them to the highest bidder. It would get her killed if her V-fix for the day didn't do it first. On se panoksiakin tossa jo. Sitten mennään eteenpäin. Tuolta tulee jamtteri tosta. Ei ole huomannut minun mielestä. Niinku muita ystäviä-arkkaita. No, hissi siinä on, mutta oliko tässä mitään tässä? Ei ollut mitään tässä, elikkä. Tännepä siis mennään myö. Laitetaan hissinappia.